Pikkuhiljaa varokaa kynnystä. Tervetuloa tänne vaan. Hyvä sieltä justiinsa. Noin loistavaa. Hienosti lähdit johtamaan joukkoja. Sinäkin joo, noin sitä hopsakeikkaa. Varokaa pikkasen sitä kynnystä, se saattaa olla vaarallinen. Jos... Anteeksi, mä töylisin sua mun perseitä edes mitään. Joo, siitä vaan aivan hyvä. Joo, varokaa kynnystä, jos on juo. Oi, kato, jätkällä tökkäs. Mä sanoin sulle saatana, että arrossakin, eli silti pakko laahata niitä jalkoja. No niin, nostakaa siitä. Katsotaan tuleeko ensimmäinen tasajalkaa hyppää. Ja ei, äijä otti tuolleen aivan hyvin sitten parilla yrityksellä. Loistavaa. Joo, siitä noin. Hyvin taipuu tytöllä jalka. No niin, hyvät ystävät. Eläköön! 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 Hei, pistetäänkö tätä niin hyviä huutamaan, niin eikä olisi vähän viedä sitä nextille levelille. Otetaan vähän vaikeampi sana. Me ei olla ainoastaan Oulussa, kun me ollaan myös Parkkisen kankaalla. Voitte varmaan päättää, kun meikä sanoo Parkkisen, te sanotte kangas Parkkisen. Parkkisen. Kun meikä sanoo Parkkisen, te sanotte kangas Parkkisen. Parkkisen. Meikä haluaa, että Inipo! Katoha ukkoa. Nää oot täällä hommissa. Kato, kun itellä tuli semmonen ajatus niin vaan mieleen, että jos nää rattastaisit Inipolla. Täällä oli vielä tässä aiemmin pari tuntia sitten papukaija. Jos joku löytää papukaijan perseensä alta, niin mielellään voi pallauttaa sen meikäläinen. Oi! Kattokaa mikä hieno! Kato tämmösen naamat laittaa kaulasta roikkumaan. Mukki tekis tämmösen äkkianalyysi tästä, että nämä mahtaa kuulla hommeisia sieniä. Velipuoli on näkevin nää pihalla jotakin punaista. Sä ajattelet, että on kattoo tonttu ja menee ikkunan katsomaan. Joo, kuikulento lasi läpi. Äiti. Meikä menee äitin luokse. Ja sit kun meikä pääsee äitin luokse, äiti työntää meikät pois. Ja siitä äiti kävelee ulos. Oikeesti äiti menee tosi kauas, mutta nyt ei äiti ottaa muutama askeleen sitä ovelta ja pysähtyy siihen. Sisko! Meikä ei muista, että mitä sisko tekee. Mitä sisko tekee? Sen silmät oli vihreät ja... kauneimmat silmät, joita mä oon koskaan kattonut. Artolla oli paljon isommat ja vahvemmat kädet kuin mulla. Ja se käytti kesäisin aina pelkästään sandaaleja ja teepaitaa, jossa oli kuva ilmapallosta. Artolla oli myös kello ranteessa ja vähän likaiset kynnet. Arto oli 48. Mennään pikkuhiljaa kohti aikuisuutta. Niiden fragmenttien luonne muuttuu tässä kohtaa aika paljon. Ne otsikot, ne ei ole pelkästään fragmentteja, ne on myös päivämääriä. Nyt on tosi tärkeää, että te luette myös ne päivämäärät, kun te luette. Thank you.